Sitten viljavaahan ja redstone tämmösen ansojan, tai no, tähän ei oikeasti tarvii mitään redstonea, mutta pieniä helppoja ansoja. Eli ensin tässä tehdään tämmönen pieni ansoitettu arkku, joka on aika todennäköisesti kaikille tuttu. Mutta ainakin 3 blokin levyinen se pitää olla. Ja joku ei mitään semmosia, jotka saa tuhottua ihan helposti, että iron blokit ja tämmöset gobblestonet on hyviä. Tuolla villani ei kiitos. Mutta tästä ei tarvitse tehdä ihan näin pitkääkään mun mielestä, mutta mä niin nyt sitten tehdään vaan. Sitten sä voit sanoa, jos multiplayerissa teet kaverillesi, että tuolla on timantti, että käy hakea sen, mulla on liikaa niitä, tai jotain sinne, mitä ikinä laitatkaan tonne. Sitten, ovi paskaksi. Noin. Laitetaan tähän iron blockit vaikka no. Block of iron. Sitten tänne voit laittaa mahdollisimman paljonkin TNTtä, miten paljon nyt ikinä haluutkaan ja minkälaiset armorit sillä sun friendillä, jolle sä teet tän, niin on, niin se vähän riippuu sit siitä. Voit laittaa todella paljonkin, mutta jos ei silloin mitään armoria, niin ei ehkä tarvii laittaa näin paljon TNT. Mutta ainakin tällaisen pitäisi kuolla. Sinä. Noin. Sitten tästä tulee tärkeä kohta. Jos saatte laittaa tämän iron blockeen, niin tohon vaan ja sitten ansoitettu arkku. Sitten dispenseri ei ihan vielä käytetä. Sitten tohon. Sitten tuossa on pieni koppero. Siellä näkyy se arkku. Sitten heitetään nää tonne, koska mä muutan nyt ja näytän, niin nämä kirjoitetaan tähän kautta stone point. Sitten vielä, että kuolisi game mode 2. Onko täällä mitään? TNT! Sun kaveri kuulee ja tää. Mut siihen tulee sit ihan kivan kokoinen. Tämä ihme. Ja multa ei ole tosiaan tullut videoita, koska mä oon ollut kipeä ja on vieläkin. Mut päätin nyt sitten, että tehdään tämmönen pieni nopea video. Ja mä en nyt tästä tee kauhean pitkää, että TNT säilyy. Säilyy nää kaikki. No niin, sitten tehdään vähän pidemmän. Sitten toinen. Tähän mä itse asiassa otan vielä vähän enemmän TNTtä. TNT. Otetaan 8 lisää. Paitsi tässä mun mielestä ainakin riittää 1 TNT. Tähän taas tulee vähän liian pitkä. Niin eli tosiaan on ollut kipeänä ja silleen.
Et ei ole nyt tullut videoita ja ei ole oikein jaksanut ja loma on ollut, että. Mutta nyt yritän sitten taas tehdä videoita vähän useampiakin. Sitten tuohon rautaovi. Tähän voi tietenkin sit laittaa. Tähän ei tarvi kattoa, mutta minä nyt laitan siihen katon. Ettei se millään sieltä pääse. Että se pitää ensin blokit tuhota ja sitten vasta pääsee sieltä. Tää on nyt vähän tärkeämpi tässä muistaa. Tänne voisit laittaa itse, jos haluaa, niin torcheja vähän, että tämä uhri näkee, että mitä hän on, tai missä hän on. TNT:t sinne. Voi laittaa tietenkin vähän hienompaan tämmöiseen pieneen järjestykseen. Että jokaisen kohtaan. Sitten pressure plate. Ja tuohon pressure plate. Sitten rautaovi. Ja nyt tulee tärkeä kohta. Sitten heitetään lomat taas vähän pidemmälle. Siellä on hämähäkki. Oh. Mä tiedän, että mä voisin Kaleari laittaa, mutta enpä nyt laita. Siinä on skeleton. Skellut, ampukaa. No ei. Tosiaan näihin ansoihin ei tarvii yhtään mitään redstonea. Paitsi no mä en ole vielä katsonut tuota tavallista, että tarviiko ansoitettuun arkkuun, mutta sen näkee aina Minecraft-wikistä, että tarviiko siihen redstonea, mutta muuten ei tarvi. Eli jos haluatte tehdä näitä, niin rautaovi pitää olla. Ja joku tämmönen Block of Ironin tyyppinen kova pala, että sitä ei saa ilman pikkiä helposti rikki. Mutta sitten, mitäs tässä? Ei. Tässä ihminen näkee. Eikä voi Game Mode 2 rikkoa. No tässä mulla oli vähän liian vähän. Tosiaan se voi laittaa vähän sinne alemmas. Noin. Kaikki asiat. Ja sitten tehdään vielä pieni tämmöinen hieno TNT-torni. Ei tehdäkään, vaan kuollaan creeperiin. Mutta kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavan kerran.